Ennen kuin pääsette katsomaan tätä äiti vastaata, niin mä haluan sanoa, että tämän videon lopussa on eeppistä footage meidän kahdesta uudesta vauvatyttömarsusta, joten jos haluatte nähdä sen, niin skippaa tähän kohtaan. Ja juh, 5/5, kannattaa käydä kattoon nopee, tilatkaa mun kanava, tykätkää tästä videosta ja nyt mennään katsomaan äiti vastaa. No niin, se on sitten osa 33 ja 1/3 äiti vastaa. Jonne te ilmeisesti muista, kun ne haluaa yhä uudelleen kuulla näitä. Ja Jusukar poistui paikasta. Mä ajattelin vastailla näihin, mä oon kyllä niihin varmaan kaikkiin vastannut joskus, mutta samalla tavalla niin kuin täältä ylhäältä alaspäin, eli näihin, mistä on eniten likejä, niin ne on varmaan niin kuin, täällä on ihan älytön määrä näitä, mä en kerkiä niihin koskaan kaikkiin vastaan. Jusun huoneesta kuuluu joskus kovasti linnunääniä, kun Alisa on käymässä täällä. En kuuntele stetoskoopilla ovessa. Mitä mieltä olet Suomen maahanmuuttopolitiikasta? Mikäköhän se Suomen kanta on? Mun mielestä on ihan ok, että tänne tulee muitakin, me ei olla nyt niin kummallinen, ollaan sukupuuttoon kuoleva pieni kansa, niin on ihan oikein, että tänne tulee muitakin ihmisiä. Olisitko jättänyt Jussikallen tekemättä, jos olisit tiennyt, millainen hänestä tulee? En kommentoi. No ei, Jusu on ihan hieno poika. Mikä Obaman sukunimi on? Tarkoittaako tämä Bin Ladenia? Ei, kun se oli Osama. Obama etunimi on Barack. Mä ja mun kaverit haluttaisiin heittää 3 uunimakkaraa meidän Open ovelle, mutta se sanoi tällä kertaa, että se heittää 3 kirvestä mun päähän. Oisko vörtti? Mieti ihan itse. Sitten mä jätän tätä välistä tämmöisiä tietynlaisia kysymyksiä. Täällä on jotä samoja moneen kertaan. En mä ole nähnyt Santun juovan Sandelsia, että ei se nyt tietysti 15-vuotiaalle sydänvikaselle ole varmaan ihan niin kuin hyvä juoma. Sitten täällä on tämmösiä. Mitenköhän tätä nyt verrataan, että onkohan Lisalla parempi perse kuin sulla, että ehkä se nyt on tuommoisella timmillä 18-vuotiailla. Se vähän, mulla on ainakin sitä enemmän, jos me nyt ollaan rehellisiä, niin ainakin 3 kertaa enemmän. Pitäisikö Jusun mennä töihin? Mielellään se voisi mennä kyllä. Tämä oli aika mielenkiintoinen tämä. Joskus kun on yksin kotona, tee itselleni voileivä ja kuvittelee, että on nainen, onko se ok. Se on ihan ok, että tekee itselleen voileivä, mutta sellaisen voi mieskin tehdä, nekin jopa osaa. Mä en halua kenenkään nimmarilla varustettua vibraattoria. Ja Jusu ei tietääkseni ole kaappijuoppo, vaikka se joskus. Sillä voi joku kaljatölkki tuolla varmaan olla. Tää oli aika hyvä tää, että kun olit nuori, olisitko uskonut, että YouTuben kaltainen videopalvelu voisi olla palkanantaja näin monelle ihmiselle? No en todellakaan, en olisi voinut edes tietää, että tällainen YouTube tulee olemaan. Taikka en edes silloin, kun Jusu on ollut pieni, niin voinut ajatella, että siitä tulee tubettaja, koska sellaisia ymmärtääkseni siinä vaiheessa ollut vielä. Santtu vai Jusu, tämmöistä ei voi vastata, molemmat on ihan yhtä tärkeitä ja ihan omanlaisiansa. Onko Jusu herrasmies? No en mä nyt sitä ehkä herrasmieheksi kutsuisi. Minkä ikäinen olet? Olen. Sitten se kysytään mielipidettä saksanpähkinäpuista. Mulla ei kyllä kokemusta sellaisista ollenkaan. Voi, tänne tuli ihanaa yleisöä mulle. Ja on niin ihania, toi Auko toi totosuutansa tuossa. Mä sain tänne ihan hienon. Kuinka pitkä olet? 168. Ja just tässä kauhukseni huomasin, että olen meidän perheen lyhin. Just Santtukin oli jo 169,5. Että viimeksi kun se mitattiin. Niin. Tästä TV-kaukosäätimen viemisestä, niin mä en muista, mistä se löytyi. Se oli jossain ihmepaikassa, jossain sohvan alla tai lattialla tai jossain sellaista. Lempiartistibiisi. Mä en osaa tämmöistäkään edes sanoa. Eikö se ole järkyttävää? En tiedä. Jusun videot on tietysti hyviä. Kielenkäyttö voisi olla vähän toisenlaista, mutta periaatteessa se on oikein hauska ja olen ylpeä pojastani. Mielipide metallisista talon katoista. Onko jossain talossa metallinen katto? Eikö ne ole yleensä sitten semmoista? Jaa, ehkä ne kilisee ja kolisee liikaa. Mielipide Milan Jaff, kuka se on? Niin paljon painat, mä painan paljon. Myisitkö Jusun Juha Sipilä orjaksi, jos Juha maksaisi siitä 10 000? Mä en oikein usko, että Juha maksaisi. Eiköhän Jusu tuu enemmän tienaamaan kuin 10 000. Jusu ei kuulu kirkkoon ymmärtääkseni, se oli tehnyt semmoisen klassisen tyhmyyden, mitä monet nuoret harrastaa, että se erosi kirkosta. Sitten se maksaa itse kaikki kulut vastaisuudessa. Jusu ei ole neitsyt. Sä oot joku semmonen, mikä jousi tai vesi tai mikä se on silloin joulukuussa syntynyt. Mä en näihin horoskoopeihin usko, niin mä en edes tiedä, mikä se on. Mutta mä en oikein tiedä mielipide pallittomista oravista, jolla on punainen hattu, missä on RGB-propeli. Mä en oo koskaan tavannut. Mä kerron sit heti, kun mulle tulee sellainen vastaan mielipiteen. Taas kysytään maahanmuuttopolitiikka. Täällä on samoja kysymyksiä. Mä en oikeastaan tiedä, voinko mä näihin sitten. Tää taisi olla tässä, koska täällä tulee nyt. Jusu ei oo sukua Uno Turhapuralle.
yhdyssanavirheet on tyhmiä, ne on tosi ärsyttäviä ja semmoset. Kyllä, ja mulla on oma YouTube-kanavasta, joku muukin tuossa, tai kysyttiin useammankin kerran, niin mullahan on sellainen. Tosin silloin vaan yksi video toistaiseksi, mutta jos annatte hyviä vinkkejä, niin tehdään lisää. En halua kertoa mielipidettä Jussi Halla-ahosta, en pidä hänestä. Täytyy myöntää, mä rupean oksettaan aina, kun mä näen sen, että joku voi olla niin tyhmä. Jusulle olen vaihtelevasti vihainen, jos se tekee jotain tyhmää, niin aina välillä suutuu, mutta en jatkuvasti. Jusu on ihan hieno. Hieno. Homma Jusulle kunnon auto. En mä nyt tiedä, musta noi Fordit on ihan hyviä. Tässä olisi tämmöinen kysymys, että koska Fordin turbo, mulla oli semmoinen turbo eskortti aikoinaan, että siinä oli, mutta ehkä se. Puhuko Jusu unissaan toisinaan? Ennen vanha se käveli unissaan, mutta se on ehkä lopettanut sen homman jo. Juusto vai kinkku päälle? Mun mielestä ehdottomasti juusto kinkku alle. Jusu ei ollut vahinko, niin kuin on ennenkin vastannut. Ja Jusu on kiva, eikä ole kumpaakaan poikaa adoptoitu. ES-energiajuoma, yleensä ne maistuu kaikki tosi pahalle. Ja Santtu ja Jusu on hyvin erilaisia, ei ne ollenkaan samanlaisia. Valkosuklaa vanukasta, en ottanut koskaan syödä, mutta valkosuklaa on ainakin ihan hyvää. ES ei ole hyvää, Jusun auto on hieno, se on tosi siistin näköinen. Se on sitten tämmöinen hyvä kysymys, montako kertaa olit rakennut Jusulle. Kuka pystyy laskemaan? Aika monta kertaa, se on yksi raivostuttavampia ihmisiä ainakin pienenä ollut. Jusu ei ole koskaan saanut alkaa kiroilemaan, kun tässä joku kysyy sellaistakin, minkä ikäisenä Jusu sai alkaa. Ei sillä ole koskaan sellaiseen lupaa annettu. Jususta ei varmaan tule samanlaista majesteetillista persoonaa kuin Lempäälän keisari. Mä luulen, että Jusu on ihan tämmöinen Koskin keisari vaan, taikka muuten vaan yksinvaltias. Olisikohan se sitten siinä, täällä on mun mielestä näitä samoja kysymyksiä paljon. Että hauskaa joulun jatkoa vaan kaikille ja tilatkaa It Speaks. Mä en oikeastaan koskaan näyttänyt näitä kavereita videolla, mutta tosiaan meillä on tuolla Pippuri, joka on tommonen aika vanha marsu, se on kai 5 vuotta vanha ja sen kaveri kuoli, joten me tarvittiin äkkiä sille uutta kaveria ja yritettiin löytää samanikäistä tyttömarsua tommoista vähän vanhemman puolesta, mutta semmosia ei oikein ole missään. Joten mä en tiedä nyt kuinka hyvin nää haluaa tulla esille, mutta siellä meni sairaan nopein. Täällä meillä on 2 pientä tyttömarsua. Me kelattiin, että jos me ei löydetä yhtä tuommoista vanhempaa tyttömarsua, niin me otetaan sitten 2 tämmöistä pikkumarsua, nuorta tyttömarsua, noin jonkun vuoden ikäisiä. Niin nää pitää sitten toisilleen seuraa. Nämä on tosiaan tämmöisiä käytettyjä pelastusmarsuja, jotka jonkun vuoden vanhoja, jotka on heitetty pois, kun myytiin meille, kun siellä on allergia puhjennut. Hello! Tämmönen kaveri. Katsokaa, miten kaunis tyttö. Siellä se kurkkii. Meidän pitäisi tosiaan keksiä nimet näille, niin jos teillä on jotain nimi-ideoita, niin se näyttää siltä, että se tulee kohta tutkimaan noita kurkkuja. Ne on tosiaan tämmösiä noin vuoden ikäisiä marsuja, jotka me haettiin tuolta jostain Lemböylöstä päin. Ja joo, mulla ei ole kauhean hyviä kuvia näistä, mutta tässä näytän teille parit marsukuvat, että juh. Ja sitten näistä tulee enemmän kuvia mun Instagramiin, sitten kun ne uskaltaa tulla tuolta kopista enemmän ulos ja mä saan niistä hyvän kuvan. Eli kannattaa käydä seuraamaan sairaan nopee @jusunmeemit ja sitten käykää seuraa myös Alisa, että Alisa saa 10K, koska sit se pystyy laittamaan linkkejä Instagram-storeihin. Ja sit se muuttuu semmoiseksi siistiksi numeroksi, niin tietää, että on fame, kun siinä ei lue vaan, että 999 ihmistä, vaan se lukee 10 ja K. Että se on niinku silleen cool ja siisti jne. Ja täällä on nämä meidän peruskaverit. Ykä, Hökäle ja Toto. Ja ne tekee lintujuttuja. Höksy, sano moi. Ykä, sano moi. Toto, sano moi. Aha, ignore. Tää klippi on tässä oikeastaan vain sitä varten, että mä saisin 10 minuuttia täyteen. Vähän niinku tää koko marsun esittelyjuttu. Eikö aika läppä, että nyt täällä äänitetään tämmöstä näin, että saadaan niin suotanasti YouTube-rahaa. Joo. Moi moi.